nähdään sitten tässä erässä, että kumpi tiimi saa Terminaattori omalle puolelle ja kuinka paljon sille saadaan tehtyä hakkelusta. Saadaanko Kore miten nopeasti nuri. Mut joo, näyttää siltä, että first pick on tällä kertaa punaisella tiimillä. Tulee ensin bännit, eli sylvänäs bänni. Ja Alarak bänni. Mä olisin nähdä kyllä joskus, että oikeesti joku hyvä Alarak-pelaaja tekee jotain sillä herolla, kun tuntuu, että se on vähän niinku... Mä niinku... En oo kyllä oikeesti ite nähnyt niinku hyvää Alarak-pelaajaa niinku... tosi toimissa. Aha! Mikset, kiitos subaamisesta! John Cena approves. Saatiin emotekin. Okei, me saatiin emote kaupan päälle, kiitoksia. Tässä jää kerros sillä välin, ja sitten myös halutaan ottaa Blaze. Blaze tuotti hankaluuksia tuossa ensimmäisessä erässä, niin halutaan ottaa pois. Ja first pick Johanna, okei. Tämän takia halutaan ottaa first pick, että saadaan Johanna omalle puolen tiimiä. Okei, sieltä samanlaisia pikkejä, eli sekä Rehkar että Chromia pikataan uudestaan. Näyttää olevan Hartsien favorite pikkejä noin. Ja Kitty Cat valitsee Kyle Tuxen. Sitten tulee myös Hanzo. Hanzo boy. Jouskari mies. Sitten vielä viimeiset bännit. Miten se otetaan? Utheri halutaan pois. Okei, ei haluta enää tuplasupporttia. Ja Valla bäänättiin. Ei haluta nähdä potentiaalista Valla taas saada yhdistelmää. Tai Valla Abatur. ETC juoppo Zeni, okei. Päästään näkemään rakkaita Warcraft-hiroja. Tosi toimissa. Soittamassa kitaraa ja juomassa alkoholia. Kesken teamfightin. Ja sieltä tulee Anduin ja Yrele. Okei, se tuli vastineet sieltä Allianssin sankarit. Taistelemaan. No joo. Nexuden kuninkuudesta tai herruudesta. Ja mitä yhteistä tuolla kahden herolla on, niin molemmat käyttää pyhää taikuutta. Ja Reiska. Paukutteleva Reinori tuli myös mukaan sinne kuvioihin. Siinä on pikit ja aloitellaan sitten toinen erä. Onks tässä Tyrox liiga, kun ei oo Nasebo? Ei ne ole ehtinyt vielä
treenaa tarpeeksi Nasepoa, tai sitten ehkä ehtinyt vielä arvioimaan Nasepon todellista potentiaalia, mikä se on nykyään. Et saa nähdä, milloin sitä oikeastaan otetaan bännää tuolla Stormliigassakin. Mut joo. Nappaa pointti, ota haltuun Terminaattori ja voita peli. Yksinkertaista. Tuhoa kaikki ennen sitä. Okei, sitten lähdetään toista erää käyntiin. Vasemmalla puolella Hartsi sinisissä, Loukas Gromie, Peruna Zeni, Dami ETC, Perus Rehkär, Highland Raynor. Ja oikealla puoleen punaisessa edustaa... Noni. Kiitos Pumak subaamisesta taas jälleen kerran 4 kuukautta putkeen. Ja mihin mä jäinkään. Punaisella tiimi edustaa DRC:ssä Myy Yreliä, Puokki Anduini, Geben Hanso, Sepiro Juhana sekä Kitty Cat Kaltasia. Ja Lette Feedinpikin. Tällä kertaa jo 5v5 keskellä. Katsotaan, mitä pikka tappua siinä. Soukataan Lanen minionit alas ja sitten aletaan roteittaa omille Lanelleensa. Eli meidän rotaatio näyttää olevan tässäkin se juttunsa. Sillä välin myy ja peruna siellä pyöri. Soul on Lanella alhaana siellä. Okei, sen tulee CC-ketjutus. Erittäin lovilla, selvii kuitenkin hengissä. ETS ei siis ole mikään iso hero pooli, et armori se saa jotenkin kun aktivoi abilityyn. Mut se näyttää olevan se trendi, että sen pitää posauttaa pois sitten teamfightteissa. Sitten otettiinkin jo Fortification Campi, turretti voimittiin ja sitten siirrytään sittenkin Siege Campiin. Heti sen perään. No ehkä, okei. Huomattiin, että punainen tiimi menikin ottaa tätä Support Campia, niin lähdetään haastamaan. Sieltä tulee kaata sinne stunni, Flame Strike siellä päälle, backlineen. Mutta kaata aika lovilla siellä, tippu ja ensimmäinen First Blood sinisen joukkueelle. Turret tekee paljon damagea siinä. Se haluttiin käyttää ja saatiin treidattua se hiili itemiin. Siinä lähtee sitten punainen tiimi hakemaan omaa Fortification Campia täällä. Ja myös Siege Campia lähdetään hakemaan. Ja sitä halutaan vähän delayää, että sit saa enemmän valua sitten tossa objektiven aikana. Että se kävis kouttaa. Aika hitaasti otetaan sitä kämppiä siellä. Ei haluttu kuitenkaan mennä haastamaan. Sitten se napattiin. Kuka sen käy hakemaan? Kaikki unohti nyt se kämpin sinne nappaama. Mentiin mieluummin tappele. Mut siellä on vielä Jenny alhaana tuo Yrelin kanssa mähisemässä. 12% sininen tiimi ehti ottaa ja nyt puolen vaihto objektiivella. Näyttää, että sinisen tiimillä ei ole mikään kiire tässä, ne haluaa ottaa level 7. Mutta okei, dami meni kuitenkin malttamattoman sisään, ottaa paljon damakea, joutuu slaidaa pois. Seni tulee mukaan kuvioihin.
Divin bommia laitetaan reiskaa. Turettia ei ole vielä käytetty sinisen puolen tiimiä. Halutaan säästää viimeisiin prosentteihin. Ei tässä laidaan sisään. Veis melttaa, Anduin tipahtaa siitä. Kuoleeko ETC? Ei ihan osu Flamestrike. Zeni menee erittäin syvällä, nyt saada Hanso alas. Kuoleeko Hanso? Erittäin lovilla on. Okei. Okay. 99% jäi toi vehtivä punaiselle. Vielä on aikaa seuraavalle yritykselle. Mut joo, kämppi taas paunas tohon. Halutaan ottaa uusi turretti. Ja se haetaan myös siikäkämppiin. Punaisen puolelle. Nyt saatiin, okei, level 8, level 7 tässä. Sitten lähdetään päälle. Stunnit molempaan frontlinereihin, luuttiin Zeniin. Turretti käytettiin. Kaltas erittäin lovilla. ETC on, näytin käyttää Glense. ETC räjähtää Johanna erittäin lovilla. Chromie myös, myy haluaa hakea Chromie, saadaanko Chromie, joo Hanso pamauttaa se. Heroes Lane, molemmilla 99%. Kummalta antaa se, myy erittäin lovioutuu päkkäämään. Anduini on siellä vielä pointilla. Rehkari selvi hengissä, Limipomi ehdottaa niiden tappaa sitä. Hanso pamahti siitä. Tuliko Zenin priirit naama ja sitten laitettiin paussi päälle. Okei. Okay. Okei, siellä on abilities jumissa. Siinä tuli näköjään joku bugi sitten. Ainakin pelaaja. Okei. Katsotaan sitten jäs vaan observer. Mä en pystykään muuta kirjoittaa tuonne Ooli. En ole refereeni. Joo. Jatkuu sitten. Ja ensimmäinen Triglavi Terminaattori siniselle puolelle joukkuetta. Sitten lähdetään hakemaan seinämiä alas keskilanelta. Sen välin haluttiin ottaa kämppi. Siellä on Reinori ohjaamassa sitä. Sitten mentiinkin yllä lanelle siellä. Rehkari on alhana, tai alhana vaan keskellä, otetaan mun tiimin kanssa sinne ylös. Pyreli alhana ottamassa, sokkaamassa expa, ja siellä niinku näyttää olevan leveli etu nyt sinisille, et tosta saa kuitenkin sen verran expaa poimittua noista torneista, et ja velliköitti alas siellä. Level 10 näillä tienoilla siniselle joukkueelle. Ja sit halutaan lähteä ottaa forttikin alas. Miten se pikataan sitten? Ja siinä se pamahtikin se Triglavi sitten ajan myötä. Ja sitten halutaan ottaa leveli etuna hiilikämppi. Level 10 myös DRC:lle. Okei, se tapattiin rotaatiosta Zeni ja ETC. Hyvä stunniulti Hansolta. Mossi tulee Kaaliin, joka käytettiin Glense ja reitti siinä. Krumi erittäin lovilla, samoin Johanna. Punainen tiimi joutuu päkkäämään. Anduni ulti käytettiin siinä. Anduni posahtaa siinä sitten. Loppujen lopuksi Anduini koki kauhistuttavan kohtalon ja jäi sinne vihollisten kesken. No niin. Tapahtui marttyyrit. Mut joo, sitten haetaan taas kämppeä. Yreli halutaan hakea sieltä, koska koko vastapuolen tiimi on. Joo, sit saadaan Heroes Lane.
sitten halutaankin sitten lähteä hakemaan alallainen seinämiä alas. Me ei halutakaan haluta ilmoittaa kämppi. Halutaan toinen turretti. Että sitten, että hardstay ei halua ottaa liikaa riskejä kuitenkaan, ne haluaa soukkaa laneelta expat ja ottaa kämppejä tuossa. Level 13 kuitenkin kohta puoliin hardstaylle. Siellä tässä olisi pikki mahdollisuutta. Okei, siellä ollaan jo, okei. Kunnaiset ymmärrettää, että se tulee siniset roteittamaan alalanelle ja päästään karkuun. Juuri ja juuri. Ja objektiivi ilmestyykin tuonne ylös tällä kertaa sitten. Että siinä on talenttietu sitten siniselle tässä. Et katsotaan, lähteekö punainen haastaa vai haluatko ne puskea lanea. Terminal activated. Take control of it. Siellä on sitten vielä Seeker-minionikin, laitetaan tuonne ylälanelle, saadaan vähän enemmän sotajoukkuja sinne. Näytän sitä, että halutaan vaan soukkaa. Otanko se velli alas sieltä alhaalta. Siellä on kuitenkin vielä hartti täällä kolmella henkilöä keskellä keskilanella. Lennoni kävi aloittaa tuonne hiilikämpi. Ja sitten otetaan fortti alas sitten. Juu, ihan hyvä veto. Yreli on tuolla clearaamassa Seeker-kämppiä. Hiilikämppi otettiin. Siellä on aika paljon jo tota... Siellä on kaksi hiili... Onks siinä kaksi hiili? Ainakin yksi hiili ja kaksi turrettia. Niin siellä. Nyt sitten heitti Arrowi, Cleanse käyttiin Reynoriin. Että se slide mossi. Kaelta snapattiin sitä kyllä. Anduri ulti, interrupti tuli heti päälle, Anduri lovilla. Siellä on myös ETC erittäin lovilla. Okei, Conservation Groundi. Siellä on Hansu saati napattua, Panrat kävi. Jengillä siellä pyöriskelemään. Sen verran tekee kuitenkin noin Pandatrio damakee siinä. Tuo yksi napattuu pikissä ja... Ja tämäkin objektiivi menee sitten sinisen puolen joukkueet. Mut joo, tää lani aika syvällä täällä. Jos katapultteja pitäis pikkuhiljaa alkaa spawnaa, niin... Jos ei sitä hoida tai clearaa, niin kyllä se alkaa seinämiä tehdä damakea sitten. Sitten tehtiinkin roteitio tonne alas, otettiin keskeltä porttia. Halutaan mähistä lisää täällä alhana. Se on 5v4. Tekee punainen joukkue mitään aggressiivista siirtoa. Halutaanko oikeesti ottaa ensimmäinen Terminaattori alas? Yreli haluaa härässää kyllä rekkuja. Sen tulee hyvä stunnit. Ja Reynori posahtaa nopeasti siinä. Seni myös erittäin lovilla. Sitten saatiin hyvä pikki otettua. Että triklavi on erittäin kestävä, mutta sitten jos sinne laittaa frontlinein sisään, niin... Muu tiimi on puolustuskyvytön. Et ihan hyvä pikki tuossa DRS:iltä ja tilanne kääntyikin päin vasta sitten tapellaan tämän alalanen vastustajan puolena. Lanea. Okei, kehen se käytti? Myyhyn käytti Temporal Loopi. Mut täällä on punainen tiimi vähän splitissä täällä, ei se haluaa divata syvälle. Okei. Nyt käytettiin hyppyä siinä ja antuin reittiä. Ja mossi yritettiin hakee. Nyt on erittäin... Kaili on erittäin siellä lovina ja slovattuna. Ja nyt tulee Zeni ulti. Mossi tulee Anduiniin Kailiin. Sieltä ne räjähti. Heroes Lane. Sanoinko vielä myy alas? Siinä on kuitenkin sen verran chase-potentiaali noissa pandoissa, niin sieltä saatiin vielä kolmaskin alas. Ja sillä väliin
Siikekämppi puskee hitaasti, mutta hitaasti ne on kyllä lanella tuolla. Sitten haetaan sitten vielä viimeinen vortti punaisilta pois. Hiilikämppiä. Tässä on nyt tota jo puolentoista leveli ero. Level 16 DRClle. Pitääkö tässä tehdä nyt aggressiivista rotaatioa? Estää tää. Okei, se tuleekin Johanna. Siinä on tiimalasi edessä. Kyllä sit halutaan nappaa niin joku. Ota tää comeback. Hyvä stunnit. Cleanse tuli Zeniin. Zeni olisi kyllä ihan muuten räjähtänyt siihen sille oma ultikaulun jäljellä. Nyt hypät Cleanset tuli taas rehkarille. Kaikki selvis hengistä tuolta. Valitettavasti. Mutta kämpi kuitenkin saatiin. Turretti saatiin DRClle sitten. Mut joo, kyllä tässä niinku altaan vastaajana pitäisi saada pikkejä aikaiseksi, jos halutaan tehdä comeback. Siinä on sen verran levelieroa jo. No vielä tää objektiivi kerätään taistelinen level 20. Katsotaan miten sininen tiimi reagoi tähän, haluuko ne soukkaa sen ajan. Vai ei? Se on ei testa nyt niin napata sieltä, mutta oli sen verran kuitenkin kaukana pääsi karkuun. Mutta sitten sininen tiimi on siellä objektiivellä ja se haetaankin yläfortti alas ihan fiksusti. Sitä voisi oikein pakottaa baseen päkkääminen. Ja Sephiro haluukin hakea lisää. Sillä välin sininen tiimi lähtee puskeen vastineeksi tää. Katsotaan kumpi perääntyy ennemmin. Täällä ollaan nopeammin tässä edessä, niin sieltä menee kiippi alas. Lähteekö, joo, Hartsi joutuu päkkäämään. Sinne meni kiippi. Ripperino. Mutta keretäänkö nää haastaa? Näyttää siltä, että ei keretä enää roteittaa alas. Ja Under Attack tuli sinne Korean luo. Sitten ei käy nyt noin ei paljon, joten mitään saa vielä aikaiseksi. Tänne näyttää melkein yhdelle waveille kuoleva. Mutta Protector tulee. Level 19,5, kohta 20 lähenee tässä. Lähetän hakemaan sitten punaisen kiippiä. No. Se disaploitiin, turretti laitettiin puolustukseen. Sieltä tulee Arrovia vai tuleeko? Johonkin se upposi. Rehkari erittäin lovilla, eten se mossaa. Kenen se mossa mä en näe? Anduin, niin okei. Eten se kyllä erittäin lovilla siellä, pitäisi saada vähän damakea lisää, mutta ne haluaa hakea Kaelin. Kaeli käyttää sielinkin. Sinellä räjähti ja eten se on death mossikin sillä. Oli siellä hengissä vielä, siellä on 4 henkilöä siniseltä ja 3 punaisella. Triklaavi saadaan alas. Mut siellä on Yreli ja se Johanna erittäin lovilla siellä. Samoin on Chromie kyllä. Saadaanko Depsoja alas sieltä? Siellä on jo 4 tyyppiä paukuttamassa korea siellä. Katapultti kyyttää defendaa, mutta ei se paljon näitä auttavaa. Ja toinenkin elä nyt menee Hartseille. GG's. Joo. No ei kuitenkin suht nopeet pelit. Et jää aikaa vielä odottaa seuraavaa sitten peliä tuota XL5:llä sitten. Mut ennen sitä niin tietenkin voitais kysästä
myytä paikan päälle haastateltavaksi ja kysästä vähän mielipiteitä, että mitä tässä oikein sitten kävi tässä näissä kahdessa erässä. Mut Pumaskihan voisi tulla myös sanomaan pari sanaa tuosta Hot Finlandin seuraavasta turnauksesta, jos oot kuulolla, niin tuu käymään tuolla Hot Finlandin Discordissa. Mä menen vaikka tänne tiimikutoseen. Tänne voi tulla keskustelemaan, mutta joo, mä voisin myytä kysästä tai jotain, jos jotain diärässä sinne tiimin jäsentä tänne haastateltavaksi. Mulla ei nyt mitään erikoista kysyttävää, mutta hän tietäisi tilannekatsausta, että mitä tässä oikein tapahtuu tuossa. Mutta joo, tässä on vielä onko tässä mitään kuumosta katsoa näitä statistiikkoja? Ei siinä musta oikeastaan sen kummempaa. Sinen tiimi pääsi dominoimaan niissä objektiveissa. Ja hallitsemaan niitä. Jäätiin vähän leveleissä jälkeen sitten. Ja sitten Pudanen kuitenkin fiksusti haki rakennuksia alas sieltä. Mutta toi Terminaattori on aika vahva kyllä, jos saadaan pikkeä, niin sitten se menikin se kore sitten sen jälkeen jo alas siinä. Mut joo.